päivää elämänmassani. Tervetuloa, nimeni on Ngọc ja haluan kertoa teille, miltä päivittäiset rutiinini näyttävät. Oletko valmiit? Olen innoissani. Herran joka päivä kello 7. Ensimmäinen asia, jonka teen, on korjata sankini ja vennistä varataloani. Kiitän myös Jumalaa uudesta päivästä. Aamiainen. Tämän on päivän lempiruskani. Syön yhdessä leipää, munia ja kupin kahvia ravisemaan minua aamulla. Lukee kirja. Uuden kirjan lukeminen minut uuden universumin. Kävelee lemmikkiäni. Harjoittelua varten muistan kävellä villakoiran pystyyn. Hän on paras ystäväni ja tämä on meidän välisen läheisyyden aika joka päivä. Muita harrastuksia. Pyrin laajentamaan harrastuksiani tutustumalla uusiin asioihin, kuten virkaamiseen, maalaamiseen ja käsien lepomiseen. Aika nukkua. Menen nukkumaan joka 22. Toivotan aina tyttäriäni hyvää yötä ennen nukkumaan menoa. Saadakseni energini takaisin toiselle päivälle. Kiitos kun kuuntelit. Nähdään taas ensi viikolla.